No kiitos, hyvää huomenta kaikille. Mä en aio käyttää kalvoja, että jos Putin ei toimita sähköä, niin sitten ei tuo ongelmaa tästä. Ehkä tuohon teemaan liittyen täytyy aina yrittää keventää alkuun, niin kun ei ole mikään erityisen hyvä tarinankertoja, mutta tähän Putiniin liittyen, tai se liittyy oikeastaan Gorbatsoviin, liittyy tähän päivään aika paljon, tai ajan kuvaan. Silloin kun Neuvostoliitto romahti siihen aikaan, niin Gorbatsovilla oli lehdistötilaisuus ja siellä toimittaja kysyi, että herra presidentti, että jos yhdellä sanalla määrittelisitte, miten niin kuin maalla menee tai mikä on tilanne. Gorbatsov mietti hetken ja sanoi, että good. Toimittaja ajatteli, että no ehkä se on pikkasen rajattu, jos yhdellä sanalla pitää määritellä aika iso maa ja aika isot haasteet, että jos laajentaisi pikkasen, että kahdella sanalla not good. Oli Gorbatsovin vastaus. Tämä varmaan aika hyvin tätä ajankuvaa peilaa tällä hetkellä, että missä maailmassa eletään. Ja ehkä siinä mielessä tietysti liittyy tähän tämmöisen strategia-aihepiiriin, että sen työn merkitykseen niin kuin firmassa, niin aika tärkeää on hahmottaa, että mikä se ympäristö on, missä toimitaan. Et jos mietitään vaikka nyt vuosi sitten, että joku olisi sanonut, tai 2 vuotta sitten, että joku olisi sanonut, että pitää ottaa huomioon se, että ehkä Ukrainassa on jotain unrestia, niin olisi pidetty jossain määrin niin kuin tollona, ettei tajua maailmasta mitään. Sitten yhtäkkiä tällainen muuttaa ympäristön aika totaalisesti. Meillä esimerkiksi yhtiössä, jota on rakennettu tuolla nimellä, ei tosin Ruukki Oyj, sitä ei saa käyttää, kun se ei ole rekisteröitävissä, mutta Ruukkina sinänsä, brändinä, niin aika iso osa kaikesta toiminnasta ja strategisesti ollaan liikuttu Itä-Eurooppaa viimeisen 10 vuoden aikana. Tämä muuttaa sitä kuvaa ja ympäristöä aika merkittävällä tavalla. Ja siinä mielessä tietysti, kun tuo otsikko, joka on jossain määrin haasteellinen, vähän pidemmälläkään ajalla selittää, mitä se tarkoittaa. Mun mielestä se on koko niin kuin johtamisen niin kuin ydin on siinä, että siinä strategian määrittelyssä ja strategiaprosessissa ja siinä tavassa toteuttaa sitä strategian määrittelyä. Se on yksinkertaisuudessaan tietysti, mä luulen, yksittäin niin kuin kaikkein tärkein elementti johtamisessa on se strategia ja se työ tietysti, se prosessi, mikä sen takana on. Se antaa suunnan sille kaikelle tekemiselle, mitä firmassa tehdään. Ja suunnan sille ja tarkoituksen päivittäiselle johtamiselle ja päivittäiselle tekemiselle. Et siinä mielessä tietysti ei varmaan ole niin kuin mitään muuta vastausta siihen, että mikä sen merkitys on kaikkeen. Jos ei firman strateginen johtaminen ole kunnossa, niin ei siinä oikein sitten paljon toivoa varmaan ole muutenkaan. Että siinä mielessä mun oma tausta on tässä suhteessa ehkä vähän aika läheinen aihepiiri. Mä oon nyt urani yhdessä vaiheessa aloittamassa uutta uraa, etkä siirtymässä vähän toisenlaisiin hommiin. Mä oon neljän ison fuusion kautta, niin kuin ollut mukana 4 isossa fuusiossa. Ja 2 niistä tekemässä niin kuin aika lailla ollut aloitteellinen tässä viimeisessä tietysti, mutta sitten edellisessäkin siinä Metso Valmet Rauma fuusiossa. Ja nehän on mitä suurimmassa määrin niin kuin fundeerauksia tarvitaan, että mikä on se niin kuin ydin. Ja esimerkiksi Metson Valmet Rauma tapauksessa siitä on sen verran aikaa, että se rikos on vanhentunut pikkuhiljaa.
niin, ja nyt ollaan jo valmet palautettu takaisin. Siinä käytiin esimerkiksi erittäin syvällinen keskustelu siitä, että luovutaanko kaikesta muusta ja keskitytään puunjalostusteollisuuden koneisiin ja laitteisiin, paperiteollisuuden koneisiin ja laitteisiin. Ja meillä oli selkeästi kaksi vahvaa mielipidettä. Ja nyt voi varmaan sanoa, että luojan kiitos, tämä toinen mielipide voitti. Ja sitten ostettiin Svedala ja rakentaa sitä Minerals ja muuta. Nämä on aika isoja strategisia juttuja, jos olisi silloin myyty kivenmurskaus ja automaatio ja keskitytty paperikoneisiin, kun katsoo mikä on paperiteollisuuden kehitys. Silloin se oli kasvanut semmoista prosenttia 2 väjäämättömästi paperin kulutusmaailmassa silloin yli 10 vuotta sitten. Eli se oli se perusolettama, että ja Pöyryllä oli silloin, ei täällä ole varmaan Pöyryn edustajia, mutta oli se, että näin tulee tapahtumaankin. Ja kukaan ei nähnyt digitaalimuutosta, tai näki, mutta ei nähnyt sen vaikutuksia ollenkaan semmoisena kuin se on. Ja tämän takia niin kuin tavallaan se strateginen fundeeraus on se prosessi on tietysti paljon tärkeämpi loppujen lopuksi ehkä kuitenkin kuin se lopputulos. Että se lopputulos on sen ajan kuva ja niillä oletuksilla, niin kuin nyt äsken mistä totesin, että jos olisi tehty päätöksiä Ruukissa lähtee Itä-Eurooppaan kasvamaan ja olisi tiedetty, että on olemassa Ukrainan kriisi, niin ei me varmaan olisi sitä päätöstä tehty. Mutta se tehdään sillä tiedolla ja olennaista on tietysti se, että se on jatkuva se strategiaprosessi, että se fundeeraus, että hallituksen kokouksetkin, mä palaan siihen, että mikä mun mielestä on nämä roolit, mutta hallituksen kokouksissa ei ole sellaista, että on syyskuussa strategiakokous ja sitten siinä printataan joku paketti ja sitten sanotaan, että tässä on strategia. Näin tietysti tehdäänkin, mutta jokainen kokous jokainen kerta kun on hallituskoolla, niin se on strategiakokous, koska hallituksen rooli on katsoa sen niin kuin, sitä nimenomaan hahmottaa ympäristöä myöskin, jos hallitus jollain tavalla auttaa siinä yrityksen strategiatyössä. Ehkä siitä voi sen todeta, että mun mielestä hallituksen työssä se pitäisi olla keskeinen sisältö, miettiä strategisia linjoja, mutta ei hallitus sitä strategiaa kyllä määrittele. Että kyllä jos ei yrityksen johto sitä tuo, niin sitten on vaikeaa. Kyllä ei, kun on ollut hallituksen jäsenenä ja on ollut yrityksen johdon jäsenenä, niin emme voisi millään kuvitella, että hallituksen jäsenenä pystyisi ihan varmasti sanoa, että tämä on se suunta, mihin tämä firman strategia pitää viedä. Jos sä oot kerran 1,5 kuukaudessa niin kuin kokouksessa, niin toki niin kuin varmaan välilläkin. Mä olen ollut sanomahalituksessa 12 vuotta. Jos sanottaisiin nyt, että määrittelen niin kuin mediayhtiön, täällä oli A-lehdistä joku, niin mediayhtiön strategia, olisi vain yksi suunta, että mahdollisimman äkkiä pois siitä hallituksesta, että ei onnistu. Kyllä ylin johto ja operatiivinen johto ja yrityksen johto määrittelee ja rakentaa sen prosessin ja rakentaa sen strategian. Ja hallitus, totta kai sillä on erittäin merkittävä rooli, tuo sen ympäristön, haastaa sitä, toivon mukaan, jos on hyvin toimii, niin positiivisella tavalla. Jos se toimii huonosti, niin jokainen yrittää tökkiä sitä jollain tavalla ja se ei ole hallitustyönä mun mielestä, se on taas eri teema, mutta että molemmilla on tärkeä rooli, mutta jos ei se yrityksen johtoryhmä tai johto sitä strategiaa pysty rakentamaan, niin sitten pitää vaihtaa tietysti ihmisiä, että ei se muuten toimi. Ja sen takia tietysti se prosessi siellä yrityksen sisällä on se, joka on olennainen. Mutta mun mielestä olennaista sillä kokemuksella, mitä tässä on kertynyt, niin on se, että ei ole sellaisia niin kuin
nyt tässä on kansissa nyt se prosessi, että sitä ei saa formalisoida. Niin kuin, se täytyy olla formaalia, tietynlainen niin kuin kello, ja on aina niissä firmoissa ollut, missä on ollut. Mutta se, että sitä haastetaan, sitä strategiaa ja sitä ajattelua joka päivä, jokaisessa tilanteessa. Ja sen, jos se onnistuu, niin kuin, nämä on siis vaan henkilökohtaisia käsityksiä, mutta jos se onnistuu, se strategiatyö ja se strateginen niin kuin, sen lopputuloksenkin osalta, niin se on sellainen, joka joka päivä antaa guidancea siihen johtamiseen. Siis sanotaan, että niin kuin työjohtotasoon saakka, joka tason johtamisessa. Että enemmän ehkä kuin mitään muuta, niin se antaa sen viestin, että mitä ei tehdä. Että jos strategia on niin kuin hyvin onnistuneesti formuloitu, niin mun mielestä se antaa erityisesti sen, että mitä ei tehdä, mihin me ei mennä, mihin me ei rönsyillä. Se on mun mielestä arvokkaampaa kuin sittenkin kuin se, että se antaisi ohjeet siitä, että tuossa on se suunta ja tonne mennään ja noin se toimii. Ja sitten tietysti niin kuin sen strategian rooli päivittäisessä johtamisessa on se, että kun se on saatu niin kuin kiteytetty, se pitää ensinnäkin olla hyvin yksinkertainen se kiteytys ja semmoinen, että ihmiset ymmärtää, että se ei ole niin kuin johto puhuu toisillensa tai johto puhuu hallitukseen. Yksi tapa tai yksi rooli tietysti siinä on sillä strategian kiteytyksellä on se, että se on kommunikaatiota johdon ja hallituksen välillä, että ymmärretään niin kuin se suunta samalla tavalla, mutta sitten se on myöskin tietysti vielä tärkeämpää, että se on kommunikaatiota auttaa organisaatioon laajasti, että jokainen ihminen ymmärtää. Silloin kun Metsossa tehtiin näitä, varsinkin nyt sitten Ruukissa silloin 2003, kun aloitettiin tekemään sitä nimenomaan ruukkia, rautaruukista, niin Fountain Park oli mukana siinä ja nimenomaan siinä viestinnän osassa silloin voimakkaasti. Eli rakennettiin, mulla ei ollut koneella, vaan piti ottaa ne laatikot mukaan. Meillä oli kolme laatikkoa, jolla hahmotettiin se, että mitä ollaan tekemässä. Ja niitä laatikoita veivattiin vuoteen 2006-2007 asti, eikä oikeastaan käytännössä muutettu niitä. Ja mun mielestä mulla on ollut aina se uskomus, että kun se suunnan määrittelet, sit sä kuvaat sen, että mennään meidän tapauksessa teräksen tuottajasta tämmöiseen niin kuin laajempaan rooliin, eli ratkaisujen toimittajaksi, metalliratkaisujen rakentamisen ratkaisujen toimittajaksi, niin se muutos vie 2, 3, 4 vuotta, että ihmiset alkaa ymmärtää, että tätä se tarkoittaakin. Ja sitä pitää johtamisessa se pitää näkyä sillä tavalla, että johto vie sitä viestiä roadshowlla tai millä tahansa sovitaan joka päivä, joka kuukausi. Ja niin itsekin tein tämmöisiä roadshowta, jossa kävin sitä läpi, että miten mä sen ymmärrän. Ja se on sen strategisen suunnan määrittelyn ja sen tavallaan sen, miten se sitten kiteytetään, niin se kommunikointi on mun mielestä olennainen, jolloin saa ihmiset kaikki mukaan. Sitähän tässä osallistavassa työssäkin haetaan, näillä välineillä haetaan, mutta se tietysti se, mitä se johtamiseen liittyy, se on ihan sama asia, mutta se kommunikaatio on tärkeää, että ihmiset ymmärtää, että mikä tämä juttu on, koska lähtökohtaisesti useimmat jatkaa samassa urassa, jos mitään ei niin kuin pakoteta muuttamaan tai haluta selkeästi muutosta. Ja toinen mun mielestä, joka on niin kuin kokemuksen mukaan myöskin vaarallista, on se, että johto kirjoittelee sitä toisillensa ja sitten muuttaa sitä kuvaa koko ajan. Ja sen takia me ei niitä 3 lootaa muutettu 4 vuoteen, vaikka tuntui joskus, että on aika idiootti, kun niitä taas veivaan tätä samaa. Sitten kun huomasi, että oli ihmisiä, jotka tuli sanoa 4 vuoden jälkeen, että nyt mä itse asiassa hiffasin, mitä tämä tarkoittaa. Sen jaksaa, niin kuin sen, joka sitä strategista fundeerausta tekee ja sitä määritystä, niin
iso riski on se, että ei riitä tavallaan pitkäjänteisyys viedä sitä ja sitä viestiä loputtomasti, vaan tulee sellainen olo, että tämän mä nyt jo sanoin ja mä oon tämän sanonut 4 kertaa. Mutta kun ihmiset ei kuitenkaan kuuntele eikä ihmiset oikeastaan niin kuin sitten aseta sitä siihen omaan työhönsä kovin helposti, niin se toistaminen on mun mielestä. Mutta kaiken kaikkiaan mun mielestä strategiaprosessina ja sitten sen lopputuloksen, niin se iso rooli on niin kuin johtamismielessä on se, että se on tapa niin kuin kommunikoida joukoille, että mikä tämä suunta. Se on niin kuin viestintä on siinä, se on viestinnässä keskeisessä roolissa. Ja sitten tietysti me ollaan aina kaikessa niissä, missä on ollut mukana, niin se keskeinen viesti on ollut tietysti talon sisällä hallitukselle, mutta sitten tietysti sijoittajien suuntaan, eli omistajien suuntaan. Ja se on tietysti niin kuin se keskeinen, että jos omistajien usko loppuu siihen, että se strategia ei näytä niin kuin järkevältä, niin silloin tilanne ei ole hyvä. Ja mä luulen, että aika monessa yhtiössä se on niin, että se sijoittajaviestinnän sisältö on, tai tavallaan se täytyykin olla, se on ihan sama sisältö siinä sijoittaja- ja omistajakommunikaatiossa kuin mitä sitten sisäisesti, että se strategia ei voi olla, että siinä ei voi olla erilaisia piirteitä eri suuntiin, vaan se on oltava niin kuin konsistentti, että kaikista asioista puhutaan, samoista asioista puhutaan joka suuntaan, joka sidosryhmälle, että ei ole erikseen niin kuin sijoittajaviestintää ja sitten on henkilöstölle strategiaviestintää ja näin. Niissä voi olla eri flavoreita, niissä voi olla erilaisia painotuksia ja eri detaljitasoja, mutta ne täytyy olla se ydinidea, että mitä tässä ollaan tekemässä, niin täytyy olla samanlainen. Eli tässä oikeastaan mun mielestä ne sellaiset keskeiset asiat, jotka tuli mieleen siitä tuosta otsikosta, että millä tavalla strategiatyön merkitys ja sen itse strategiasisällön merkitys, niin kuin mikä se merkitys on johtamisessa. Että se on kaiken kaikkiaan varmaan keskeisin, näyttää suuntaa. Se on se johtamisen niin kuin runko itse asiassa. Että ei se johtaminen täytyy perustua niihin strategisiin valintoihin, painotuksiin. Jos on jotain muuta, niin se ei kyllä toimi. Ja tietysti se on arvonluonnin, omistajan arvonluonnin pohjana. Ja tänä päivänä tietysti kun on välineet erilaiset, niin kun vertaa 10 vuotta sittenkin, niin laajojenkin joukkojen kytkeminen tähän prosessiin on varmaan niin kuin molempiin suuntiin on tärkeää. Nyt on tietysti varmaan aika paljon mietitään, kun kehitetään sitä strategiaa, niin mietitään, että miten saadaan sitä inputtia, mutta mä luulen, että johtamisen näkökulmasta on äärimmäisen tärkeää, että on myöskin se outputti tavallaan tai se toisen suuntainen liike, koska se helposti niin kuin jää siihen, niin kuin aikaisemmin on varmaan ne prosessit ollut, että tulee konsultit ja kysyy jotakin ja sitten ei kuulu mitään koskaan, eikä tiedä, että mihin mustaan aukkoon se tarina meni. Et nyt varmaan niin kuin sen interaktiivisen kontaktin järjestäminen on huomattavasti helpompaa kuin tällaisia välineitä. Mutta minusta pitäisi yrittää kytkeä myöskin sit toisinpäin, koska se mitä ollaan aika paljon varmaan viime vuosina muutettu, ja se varmaan järkyttää osittain tätä suomalaista työmarkkinademokraattista järjestelmääkin, koska siinä se on perustunut siihen, että AY-liikkeellä on enemmän tietoa kuin ihmisillä yleensä. Että luottamusmiehet tietää enemmän kuin ihmiset, eli tiedon kautta on rakennettu se valta. Nyt kun on nämä internetpohjaiset ja sisäiset intranetit ja muut, jolla esimerkiksi yksi panostuskohde, mikä meillä on ollut firmassa, niin on panostettu siihen, että meillä työjohto tietää aina mahdollisimman paljon
sitä, mitä ollaan tekemässä, jolloin työjohtaja on se, jonka kautta se tieto tulee ihmisille, eikä luottamusmies. Ja se on aika iso muutos siinä työmarkkinakentässä. Se ei ole enää, niin kuin, menee vähän skoopista ulos tässä strategiassa, mutta se liittyy tavallaan niin kuin tähän niin kuin kommunikaatioon ja siihen niin kuin mahdollisuuteen pitää ihmisiin kontakti tämän netin, tämän tyyppisten välineiden kautta. Ja se on erittäin iso muutos, että se ei olekaan enää leijereitä ihmisiä, joilla on niin kuin vaan se tieto ja siihen rakentuu se asema ja valta, vaan jokaisella on niin kuin access siihen suoraan siihen ja on johdolle mahdollisuus kommunikoida periaatteessa ihmisille suoraan. Nämä blogit on omia juttuja, mä silloin tällä aina kans kirjoittanut niitä. Niillä on ilmeisesti aika kuitenkin iso merkitys niilläkin. Mutta strategiatyössä mun mielestä se, jota ehkä yrittäisin hahmottaa, että pieniä signaaleja siitä, että mitä ihmiset näkee niin kuin markkinassa, eli millä saa siihen ympäristön tietoon niin kuin herkkyyttä tai niin kuin sen pieniä signaaleja, koska ne ihmiset, jotka kulkee markkinassa, niin pienikin signaali voi olla joku joka auttaa, herättää, että hei, tämä voi vaikuttaa siihen strategiseenkin suuntaan, mitä ollaan ajattelemassa. Tällaisilla välineillä varmasti pystyy sen tyyppiseen, mihin ei koskaan aikaisemmin. Järjestämällä joku kokous, jossa sit jaetaan tietoa, niin se ei oikein ole tätä päivää, tai se on liian hidas reagoimaan tämän päivän muutoksiin. Siinä mielessä, niin, ja pienet asiat on itse asiassa strategiassa tärkeitä. Strategia on pienten asioiden, tai se antaa guidancen pienten asioiden tekemiseen ja johtamiseen joka päivä. Tähän ehkä lopettaisin. Kiitos.